Terve! Tänään puhutaan harrastuksista. Mitä sä tykkäät tehdä vapaa-ajalla? Mitä sä tykkäät tehdä vapaa-ajalla? Vapaa-ajalla mä tykkään soittaa kitaraa. Mä tykkään soittaa kitaraa. Vapaa-ajalla mä tykkään pelata sählyä, salibändiä. Mä tykkään pelata sählyä. Vapaa-ajalla mä myös tykkään lumilautailla. Mä tykkään lumilautailla. Mä tykkään pelata koripalloa. Tykkäätkö sä pelata koripalloa? Mä tykkään myös sauvakävellä. Mä tykkään sauvakävellä. Oi ja joo, totta kai. Mä tykkään. Mä tykkään ihan hirveästi matkustaa. Mä tykkään matkustaa. Matkustaminen on kivaa. Kiva olla turisti ja nähdä uusia paikkoja. Mä tykkään lukea. Mä tykkään lukea. Tässä mulla on lastenkirja. Mä tykkään lukea. Lukea kirjoja. Ja joo. Kyllä mä tykkään myös leipoa. Eilen mä leivoin pullaa. Mä tykkään leipoa. Mä tykkään soittaa kitaraa, pelata sählyä, lumilautailla, pelata koripalloa, sauvakävellä, matkustaa ja lukea. Mulla on monta harrastusta. Mitä sä harrastat? Mitä sä harrastat? Mä harrastan kitaran soittoa. Mitä? Kitaran soittoa. Mä tykkään soittaa kitaraa. Mä harrastan kitaran soittoa. Mä harrastan sählyä. Mä harrastan sählyä. Mä tykkään pelata sählyä. Mä harrastan sählyä. Mä harrastan lumilautailua. Mä harrastan lumilautailua. Mä tykkään lumilautailla. Mä harrastan lumilautailua. Ja mä harrastan koripalloa. Mä harrastan koripalloa. Mä tykkään pelata koripalloa. Mä harrastan koripalloa. Mä harrastan sauvakävelyä. Mä harrastan sauvakävelyä. Mä tykkään sauvakävelyä. Mä harrastan sauvakävelyä. Ja mä tykkään
matkustaa. Mä tykkään matkustaa. Ja mä harrastan matkustamista. Mä harrastan matkustamista. Ja kyllä, mä harrastan myös lukemista. Mä tykkään lukea kirjoja. Mä harrastan lukemista. Mikä sun harrastus on? Mikä sun harrastus on? Mulla on monta harrastusta. Ai niin. Mä harrastan myös leipomista. Mä harrastan myös leipomista. Mä tykkään leipoa, leipää ja pullaa. Mä harrastan leipomista. Mikä sun harrastus on? Mun harrastus on kitaran soitto. Mä tykkään soittaa kitaraa. Mä harrastan kitaran soittoa. Mun harrastus on kitaran soitto. Mä tykkään pelata sählyä. Mä harrastan sählyä. Mun harrastus on sähly. Mä tykkään leipoa. Mä tykkään leipoa. Mun harrastus on leipominen. Mä harrastan leipomista. Mä tykkään lukea. Mä harrastan lukemista. Mun harrastus on lukeminen. Ja mä tykkään matkustaa. Mä tykkään matkustaa. Mä harrastan matkustamista. Mun harrastus on matkustaminen. Mä tykkään sauvakävellä. Mä harrastan sauvakävelyä. Mun harrastus on sauvakävely. Mä tykkään pelata koripalloa. Mä harrastan koripalloa. Mun harrastus on koripallo. Mä tykkään lumilautailla. Mä harrastan lumilautailua. Mun harrastus on lumilautailu. Vielä yksi. Mä tykkään tehdä mitä? Mitä sä tykkäät tehdä? Mistä sä pidät? Mistä sä pidät? Mä tykkään lukea. Mä pidän lukemisesta. Mä tykkään lukea. Mä pidän lukemisesta. Mä tykkään matkustaa. Mä pidän
matkustamisesta. Mä tykkään matkustaa. Mä pidän matkustamisesta. Mä tykkään leipoa. Mä tykkään leipoa, leipää ja pullaa ja kakkuja. Mä pidän leipomisesta. Mä tykkään leipoa. Mä pidän leipomisesta. Mä tykkään pelata koripalloa. Mä tykkään koripallosta. Mä tykkään tehdä. Mä tykkään lukea. Mä pidän lukemisesta. Mä harrastan lukemista. Mä tykkään lukea. Mä pidän lukemisesta. Mä harrastan lukemista. Mun harrastus on lukeminen. Tykkään pelata koripalloa. Mä pidän koripallosta. Mä harrastan koripalloa. Mun harrastus on koripallo. Kuuntele. Kysymys. Kuuntele. Kysymys. Mitä sä tykkäät tehdä? Mitä sä tykkäät tehdä? Mistä sä pidät? Mistä sä pidät? Mitä sä harrastat? Mitä sä harrastat? Mikä sun harrastus on? Mikä sun harrastus on? Mikä? Koripallo. Mitä? Koripalloa. Mistä? Koripallosta. Mitä sä tykkäät tehdä? Mä tykkään pelata koripalloa. Mikä sun harrastus on? Mun harrastus on lukeminen. Mistä sä pidät? Mä pidän lukemisesta. Mitä sä harrastat? Mä harrastan lukemista. Mitä sä tykkäät tehdä?
Mä tykkään lukea. Mikä lukeminen? Mitä lukemista? Mistä lukemisesta? Vielä se mun lempiharrastus. Matkustaminen. Matkustaminen. Mikä mun harrastus on? Matkustaminen. Mä harrastan matkustamista. Mä pidän matkustamisesta. Mä tykkään matkustaa. Mä tykkään matkustaa. Mikä matkustaminen? Mitä matkustamista? Mistä matkustamisesta? Sun vuoro. Mitä sä tykkäät tehdä vapaa-ajalla? Mitä sä harrastat? Mikä sun harrastus on? Mistä sä pidät? Mä tykkään myös opiskella. Mä tykkään opiskella kieliä. Mä harrastan kielten opiskelemista. Mä pidän kielten opiskelemisesta. Mun harrastus on kielten opiskeleminen. Nähdään taas. Moikka!